Juu, kun video tulee, niin siellä ollaan omanista. Aivan. Mun videotuotanto menee vähän jälkikäteen tällä hetkellä. Vuoden myöhässä. En mä nyt ihan Pesosen Nikos sentään. Terveiset Nikollekin. Joo. Nikokin kävi koneen hakemassa. RB laulaa taas keväällä. Joo. Kampi pyörii yhdessä palassa taas voi. Joo, se helpottaa. No niin, tervetuloa uuden jakson pariin ja tässä jaksossa me ollaankin täällä Samulin moottori... Miksikä tätä kerrottakaan, sanotaan? Moottoripaja, mikä tää? Joo, semmonen. Joo. Samulin moottoripajassa, joo. Semmosessa. Ja täällä ollaan sen takia, koska täällä oli myös tämä RP-moottori, kun se silloin vähän meni rikki. Muistahan laittaa meidän kanava tilaukseen, sitten painat sitä tykkään-nappia ja kerro vaikka kaverille, että me tehdään tämmösiä videoita ja muista tosiaan tilata kanava. Mut joo, nyt tän RP-sielun elämän pari ja kuunnellaan, mitähän Samuli Sedalla on asiaa meille. No niin. No niin. Terve taas. Syötiin kaukaisen hampurilainen. Miltä se maistuu? Kyllä, ruoka aina hyvä on. Ei huomaisi, mutta on hyvä. Mä en edes jaksanut kaikkea syödä. Niin. Mitenkäs sä oot tämmösen laajentanut tämmösen hienon moottoritilan tänne? Ihan no joo, oli ihan tarpeeseen tää päivitys, että sanotaan, että silloin vuosia sitten niin se oli pääasiassa sitä moottorin tekoa eikä mitään muuta. Ja se on pikkuhiljaa rönsyylys se homma sitten sillä lailla, että tehdään oikeastaan kaikkea, mitä autoiluun liittyy. Niin ei se oikein samassa tilassa, missä moottoreita tehdään, niin voi sitten niitä muita asioita tehdä. Niin tää oli niinku tarpeen ja tää tehtiin nyt syksyllä sitten. Eli tää on nyt se niinku laboratorio-olosuhteessa, kun aina sanotaan, että ei, missä sitä konetta rakentaa, niin tää on nyt semmoinen paikka. Joo, tää on niinku semmoinen, sanotaan, täysin puhas puoli, että ei porata eikä hiota eikä tehdä mitään sellaista, mikä toisi ilmaan tai edes säilytyksessä oleviin tavaroihin metallipölyä. Mä kattelin tuohon seinälle, sulla on hienosti meidänkin taulua sinne päässyt seinälle. Sulla on paljon näitä kiitoskortteja, niin monelle sä oot nyt tässä viime vuonna esimerkiksi tai tänä vuonna rakennellut näitä autoja ja moottoreita. No sanotaan, että me tehdään joka vuosi suurin piirtein 40-60 moottoria. Se tarkoittaa sitä, että siellä on osa on huoltoja ja osa on uusia. Et jos mun suhteessa pitäisi sanoa, niin kyllä varmaan huoltoja enemmän on kuin uusien moottorin tekoja, mutta kyllä uusiakin tehdään varmaan se 15-20 vuoteen. Ja joo, toi kiitostauluhomma, noi on niinku aika mahtavia aina itsekin kahtella ja käydä läpi. Vähän harmi, mulla on varmaan kuution laatikko noita, kun on ollut niitä muuttoja välissä ja on muutettu paikkakunnalta toiselle ja hallilta toiseen. Ja mä en tiedä edes missä ne niinku suuri osa on, että se vähän harmittaa. Mä mielelläni pitäisi vaikka seinät täynnä niitä, mutta nämä on nyt kaikki, niin kuin mitä tässä on, niin nämä on ihan muutamalta vuodelta, parilta vuodelta. Että. Kyllä. Tämähän on, niin kuin, voi sanoa, että kaikilla on niin kuin kunniaseinä tämä, että saa olla tässä mukana. Miltä tämä tuleva vuosi nyt näyttää? Että? No haastavalta. Että ei se kato oikein tällä hetkellä alaa, että mikä tavallaan on vaikeaa. Että se on semmoinen efekti, että jos jollakin on rakennusliikkeessä vaikeaa tai metallialan liikkeessä vaikeaa ja sitten sillä on vastapainona moottoriurheilu tai joku vastaava, niin kun kaikki ala kärsii, niin sitten kärsii myös ihmisten harrastus. Mutta siis joo, mun pitää olla onnellinen siitä, että meillä on tämä vuosi niin kuin puukattu täyteen. Että mulla on totta kai, mä aina jätän niitä varoja aikatauluihin sillä tavalla, että jos nyt jollakin mun asiakkaalla tulee jotakin ongelmia tai vastoinkäymisiä, niin kyllä me pystytään aina venymään ja auttamaan sitten. Että. Mites nyt tuleva kesä, niin onko vielä suunnitteilla, että onko sä driftingin parissa miten? Että onko driftingin SM, FDS, Demekki, miten driftingin parissa ja muut moottoriurheilumuodot? No, ehkä mä vähän rauhoitan sitä tästä joistakin menneistä vuosista, kun tuntuu, että ei oli joka viikonloppu jossakin ja tosi paljon oli sitä reissaamista, mutta kyllä mä meinaan, mä oon vähän niin kuin itse päässäni ajatellut, että 3D-mekkikisaa mä käyn ja yritän käydä Suomessa sitten, missä mahdollisuudet on. Mutta monesti täytyy kyllä valitettavasti sanoa, että aika väsynyt ja
hermokirjalla tässä viikon jälkeen on, että sitten viikonloppuna vielä lajin seuraamaan lähtö, niin se ei ole mikään maailman itsestäänselvi asia ja helpoin asia, että mutta yritetään mahdollisimman paljon elää siinä mukana, koska se on kumminkin se, mitä mä oon aina ennenkin sanonut, kun on kysytty, että joo, tätä hommaa tehdään sen takia, että tästä saadaan leipää, mutta kyllä se toinen ruokkiva asia siinä on se ilo ja onnistumisen tunne siinä sen kaverin ympärille, joka olisi sitten laitteen toimimaan saanti tai kisassa onnistuminen tai vaan itsensä voittaminen, niin se on niinku se kumminkin, mikä antaa aika paljon. Paras kokemus tai paras muisto niin kuin viime vuodelta, vuodelta 2023? No on niin paljon kaikkia hyviä muistoja, että... Mieleenpainuvin. Nyt joutuu oikein vähän miettimään. Se oli niin sumusta aikaa. Ei vaan, siis kun... Siellä on niin paljon kaikkia hienoja juttuja, että kyllä niin kuin, jos nyt ajatellaan reissaamista, niin Puola D-mekki oli varmaan se niin kuin kilpareissuista se hienoin. Ja no kyllä, niin kuin, kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä niin kuin Heinosen ja Rintasen onnistumisen D-mekissä nostan erittäin korkealle niin kuin semmosista, missä itse sai olla mukana. Että se on hienointa ollut vuodessa 2023 ja sitä on ollut jo niin kuin aikaisemmin 2022 ja 2021. Niin tämä on vähän ehkä typerästi sanottu, kun ihmisillä on aina haaveita ja mitä ne haluaa, että toteutus ja muuta. Niin mulla ei oikeastaan, ne haaveet, mitä mulla on elämältä ollut, niin ne on niin kuin perheen ja työn ja tämän motorsportin ympärille toteutunut, että ei ole itsellä oikein se. Vähän kuulostaa typerältä, mutta näin se nyt kumminkin on. Että, no niin. Että mä oon niin kokonaisuutena tyytyväinen kaikkeen, että mitä saa tehdä ja missä saa olla. Tasapaino on, niin kuin, tai sehän on semmoista surffailua, niin. Surffailua siinä. Mutta nyt mulla tuli mieleen sellainen kysymys, että mähän en mitään kysymyksiä ole kysynyt, koska mä en tiedä, mitä tämmöistä haastattelua teekään, mutta niin mikä oli tehokkain auto, mikä kävi tuossa penkissä viime vuonna? Ja paljon oli. Kyllä se varmaan se Sivosen R8 niin kuin tehokkain on, että sieltähän ei ole vieläkään edes otettu maksimeja pihalle. Että mä epäilen, että jos mä haluaisin ottaa sieltä, niin kyllä sieltä se 2000 hevosvoimaa tulee lähelle, että... Minkälainen se oli säätää sitten verrattain muihin autoihin? Että... Mulla on niin rajut nuo napajarrut, ettei se käytös tavallaan tuommoisessa autossa poikkea siitä 500 hepa autosta mitenkään. Niin, että niin. Toi dyno pitää niin hyvin sen kontrollissa. Ruuvia vaan kireemmälle. Niin, ei se on kyllä se toimii se laskenta tuossa kyllä niin hienosti. Kyllä. Mut yli tuhat heppasia autoi käy aika paljon, että... Kyllä niitä vuositasolla niin kuin 10 ja 20 luokkaa on. Mikä oli vuoden viimeinen lukema siinä mitta? Nollaatko sä aina niin kuin uudelle vuodelle? Ei. Paljon tuli suunnilleen vetoja tuossa vuoden aikana? Mä veän suurin piirtein 4000 vetoa vuosi suurin piirtein. Mutta yhdestä autostahan tulee aina sitten mitä tulee. Välillä ei tukku. No nythän on monta vuotta mennyt niin kuin Kaukosen Villen kanssa, että... Se on 15 minuuttia se kevätsäätö ja auto pois. Joo, että, se on vähän niin kuin meikäläisen. Niin, vähän samanlainen keikka. Sitten on välillä niin kuin... Otetaanko tälle vuoteen silleen, että ei neljää kertaa? Niin kuin, että toivot. Me tehdään asiat silleen, että ei tarvitse katsoa ympäristöä silleen. Että... No sekin on niin suhteellista, että onhan se sunkin auto ollut niin kuin... Olisi vaan voinut laittaa vähän kättä silmien päälle ja tummempaa silmälasia päähän ja ajaa pois se, mutta sitten justiin se, että kyllä se vähän ideana on sekin, että ei haluaisi tavallaan käyttää sen kilpakuskin vähiä rahoja siihen, että säretään vehkeet, että kyllä niin kuin tarkoitus on yrittää saada mahdollisimman turvallinen ja toimiva kombinaatio. Ja hyvinhän se toimikin sitten ihan viimeiseen kisaan asti ja siellä kävi joo. Sitten... Joo, kyllä mä, niin kuin jos nyt mennään siihen sun moottoriin, niin sen mitä sitä purkasin ja katoin ja
tai sehän oli purettu valmiiksi, mutta mitä niin kuin osia pyörittelin ja katoin, niin kyllä mä väitän, että se damperi on niin kuin ollut se, että mikä nyt on, kun mä en ole vielä täydellistä ja virheetöntä ihmistä nähnyt, että se on vaan jostain syystä joko jäänyt löyhälle tai mitä siinä on tapahtunut siinä pultissa tai kiilassa ja se on ravistanut, tehnyt vibraa siihen, värinää siihen kampeen ja joo, se on käynyt laakereiden ja muiden päälle. Joo, epätasapainohan niin, siellä oli siellä koneessa, että niin, sehän se rikko. Niin. Että tota, kohta sitä lisää. Mut joo, tosin aika hyvin Nissanin, samaten kuin Toyotankin kampiakselit, niin jos ei sillä ole mitään epämääräistä historiaa sillä kampiakselilla, niin, niin kuin sunkin kampiakseli, niin se painottaminen on, niin kuin sanotaan, että puhutaan niin pienistä grammamääristä, että se kukaan ei huomaa sitä eroa, että painotetaanko se vai eikö sitä painoteta. Mutta tota, joo, painotettu se on ja kaikki laakerivälykset ja kaikki on niin kuin tehty meidän opin mukaan niin hyvin kuin osataan ja uudet männänrenkaat. Ja saako, totana, niin onko liikesalaisuus, että mikä tuonne tuli nyt laakerivälykseksi? Se on 4-5 satkun välissä. Että se hyvin vakion luokkaa. Ja nyt kun me käytetään, me ollaan nyt käytetty öljynä suoraan 50, niin meneekö se tuohon välykseen? Niin kuin, no mun mielestä sitten se menee kyllä. Mm. Että jotenkin toi on tehty vähän ehkä, mä puhuin tästä aiheesta jonkun muunkin kanssa, että mun mielestä siitä öljystä ja viskositeetistä ja siitä on tehty vähän niin kuin turhankin suuri asia. Mun mielestä niin kauan kuin öljykalvo pysyy välissä ja asiat on oikein, niin mitä ei mene rikki ja mitä ei tapahdu. Että yleensä sitten se öljyn laatu tulee siinä, kun asiat menee pieleen. Ja sanotaan, että teidän moottorissa oli mennyt asiat niin paljon pieleen, että öljy ei voi olla huonoa. Sen mä voin niin kuin sanoa, kun ei, että laakerista oli niin kuin tölökin kyljen verran jäljellä. Että, ja silti tuota, niin kuin ajattelua, että kampi oli poikki ja sekin oli mennyt lämmön takia. Että öljy ei ainakaan ollut huono, että en mä usko sitä kannata mihinkään ruveta vaihtaa. Että. Joo. Kyllä. Pitäisikö me juoda kahvit? Juuan kahvit. Haverin Samikin siihen tuli. No niin, meille tänne terppa. Kahvittele heija. Joo, otetaan kahvit tosta, niin jatketaan sen jälkeen. Joo. Oot ihan, no niin, oot ihan hiljaa sua kuva. Keijon kanssa on nyt kahvit juotu ja tota, viime jaksossahan, mikä liittyy tähän moottoriin, niin se oli niin, että mä vähän ihmettelin, että minne mä sitä vien ja tänne mä sen moottorin toin, niin käydäänkö vähän katsoa tota, minkä mä tänne toin? Käydään katsomassa. Siellä on sun vanha lohko ja runkopukkia. Tiedätkö mitä Rintanen laittoi mulle viestiä? Se no, laittoi mulle semmoisen videon, missä ne niinku hitsas yhteen ne kampiakseli ja sitten sorvas sen, niin tässä ei nyt käynyt sillä tavalla. Joo, me ei olla niin lahjakkaita kuin Intian pojat. Onko sä nähnyt sen saman videon? Joo, mä nähnyt. Joo, mutta siis kyllä meillä on paikallinen, eli tämä Alase Ari, mikä vuosia Roadsport, hei Keijo, tuppa pois. Alase Ari, mikä Roadsportissa vuosia voitti kaikenlaista ja oli aika ylivoimainenkin siellä, niin sen isähän teki aikanaan tonnin 400 sen moottorin niin, että se pilikko koko kampiakseli ja niin rakenti sen niin kuin paloista se, että se sai oikean iskun siihen ja muuta. Että kyllä niitä Suomessakin semmosia seppiä on, jotka tekee. Kyllä. Tota, siinä on nyt, tää on niin kuin silleen done. Joo, ja kyllähän tämmöisen lohkon käyttäminen on arveluttavaa sen jälkeen, kun siellä tuommoinen tuho on käynyt, että kyllä se on niin kuin. Mitäs me tälle tehdään? Tehdäänkö me romurautaa tää? Ei kai sitä. Sitähän voi joku päivä tarvita. Niin, ottaa vaikka yhden sylinterin siitä käyttöön. Niin, voi tulla sekin päivä vielä, että se kaivetaan jostakin kontin perukoilta. Että kyllä, kyllä. Että tuota, kyllä se sun mukaan lähtee tänne, se ei jää, mutta sä haistoit niinku saman tien, että meidän romurautaa et kyllä täytä tällä. Että joo, tänne se jää. Verkon painoksi, mutta tota, ei me varmaan tästä sen enempää, että mennäänkö me katsoa tonne, mikä tuli sitten tilalle. Joo, eli tämähän on nyt niinku, täysin sama vakiolohko, minkä sä itse toit mukana, mikä on sitten niinku porattu ja tarkistettu ja tehty ja niin poispäin. Ja samanlainen kampiakseli ja se on vaan niinku tavallaan tehty, periaatteessa se on sama asia kuin tekisi täysin uuden moottorin, koska se joudut mittaa ja tarkistaa joka ikisen sama asia. Ja mutta niinku männät ja veivit pysyy samana, sylinterit ja nuoha on porattu ja hoonattu ja
uudet männänrenkaat ja uudet laakerit ja niin poispäin. Kannet huollettu ja tehty. Ja... Minkäs merkkiset laakerit on täällä? ACL. ACL-laakerit. Joo. Ja kansista sä laitoitkin vähän videoa mulle, että se vähän valskas, että siinä joutui tekemään jotain enempi työtä. Joo, siis mä en hirveästi itse sekaannut koneistamisiin. Mulla on Seinäjoella hovi koneista ja tällä hetkellä siis Kettula, Juka ja noiden kanssa mä edelleen teen paljon Kokkola moottorihomon porukka. Mutta sitten se on mulle niin kun kuljetuksellisesti vaikeaa, niin mun naapurihallissa on Järvisevun pikarahti ja he ajaa aamuun ja illoin Seinäjoki ja tätä väliä, niin mulla on sitten Ollikkala Jussi Pohjanmaan moottorikoneistus siellä, joka tekee mulle tällä hetkellä valtaosa koneistuksista, joka viikko tekee mulle jotain. Nämä osat on kaikki ollut siellä ja mä aina sanon Jussille, että kun Jussin laatu on niin kuin ihan huippuluokkaa, niin en mä siihen sekaannu. Mä sanon, että teen mitä tarvii tehdä, että se on hyvä. Kaikilla koneentekijöillä on varmasti niin kuin oma ajatuksensa ja tapansa tehdä moottoreita ja muuta, niin kun ne oli mulle vieraat nokkaakselit ja muuta, niin eihän mulla ollut muuta vaihtoehtoa muuta kuin mä panin ison astelevyn tuohon, varmaan laitoin sulle kuvankin. Joo. Mä paan ison astelevyn tuohon vauhtipyörän tiloille ja sit kun moottori on täysin kasassa, niin mä paan heittokellot ja mä pyöritän sen, että missä venttiili lähtee aukeen, missä se menee kiinni ja missä on maksimi noston keskikääntö kulma niin sanotusti tuolla moottorin kierrolla, niin niiden parametrien pohjalta sitten niin kuin mä oon laittanut ne niin kuin mä ruukaan laittaa ja mulla olisi semmoinen kuvitelma aiheesta, että voitaisiin saada kyseisellä turpolla ja pakosarjalla jonkun verrankin alemmas sitä aluetta ja enemmän sitä keskialueen vääntöä. Että toivotaan, että siitä tulee hyvä ja kotiväen mieluun. Kyllä. Näköjään on ihan uusi jakohihnakin siellä. Että. Joo, se oli muuten sitten semmoinen projekti, että nimittäin se hihna, mikä sulla tässä on ollut, niin. Semmoista ei tehdä enää. Ai. Ja se on ollut tasan tarkkaa yhdessä moottorimallissa. Ja ne kaikki, mihin se sun edeltävä hihna on käynyt, niin niihin niin kun se seuraava uusi huoltokitti olisi sitten otettu niin kun merkkiliikkeestä tai varaosaliikkeestä, niin sinne on muutettu kiristimen pyörän kokoja, että sinne menee tämä pitempi remmi. Okei. Niin nyt tämä on niinku hampaan pitempi, mitä se edeltävä, ja sitten niinku se ressi ja murhe siitä, että sai kaikki riittämään ja täsmäämään, niin se ei ollut sitten ihan kyllä siinä on... Niinku... Tälleen mä en näistä niinku oikein mitään ymmärrä, mutta voiko se olla hampaan pidempi se niinku hihna? Eikö se mene jako silloin niinku pienellä? No mä varaosaliikkeen tiskillä sanoin sille myyjälle, että joo, että ei tämä ole mikään ongelma, että mä paan vaan kampiakseliin niin yhden hampaan lisää siihen pyörälle. Niin se niinku jäi miettiin sitä, että voiko niin tehdä. Joo, remmiä voi muuttaa hammaslukua, mutta hammasluku ja niinku akseleilla, niin niihin sä et voi mennä, koska se ei enää toteudu se. Joo. Niin, mutta... Mutta nyt jäi varaosaliikkeen myyjä kyllä pohtiin sinne ja se varmaan nyt tarjoaa jollekin niin vääränlaista hihnaa sillä, että otat vaan hampaita tai laitat lisää niin vähän akselille. Niin. No mä oon kyllä ihan yhtä pihalla kuin se varaosamyyjäkin, mutta voitte kirjoittaa siihen kommentteihin sitten, että kuka tajus. Minä en tajunnut, mutta jos sinä tajusit, niin kirjoita tuohon kommentteihin, niin avataan sitten joskus, jos avataan. Ja. Sitten tässä tuli kysymys, mulle tuli mieleen, kun tässä on tämä meidän tarra, meikäläinen se repäs sinne, että kyllä mä sen kiristin, niin mihin kireyteen se on nyt kiristetty toi damperin, kuningaspultti niin sanotusti? No meillä on semmoinen tapa kiristää se, että aika harva sitä avaa ainakaan ihan helpoin konstein. Joo, tästähän oli, tässä on ollut jonkun verran on niinku spekulaatio siitä, että kun siellä on se, mitä nyt sitten, tässä on kahta eri ohjeistusta, kun siellä on niin ohjeistusta sinne 150 ja sitten toi RP26 momentti on se 500, mutta sitten tämän momentti on niin ohjearvoiltaan se 150. Ja, mutta perustele nyt, kerro vähän nyt, että miksi se on tuossa momentissa. Ja, Niin, sanotaan näin, että tuon kokoisessa
kierteessä, ja kun puhutaan niin kuin teräksistä, niin periaatteessa tämä moottori niin kuin tehtaalta, niin mä ymmärrän hyvin, että se ei tarvi olla sen lujempaa, mutta sitten niin kuin, kun kaikissa mäntämoottoreissa on määrätty ominaistaajuudet, missä niin kuin tulee värinät. Ja se on niin kuin puhutaan kerronnaisista, että se tulee määrätyn kierroslukuvalueen välein ja se on yksi, mikä vaikuttaa siihen värinän määrään ja muuta. Että todennäköisesti tämä, mistä tämä alun perin on tämä lohko, niin siellä ei saa sitä tilannetta ikäaikaiseksi. Että siellä olisi niin kuin varsinaisesti edes kuormaa paljon tuolle kunkkupultille. Mutta siis mun ajatusmalli kiristää tuommoinen pultti, kun puhutaan kammen keulapultista, niin sen mä tiedän, että jos sä paat sen 150, niin ei tule kestää. Koska siellä on niin paljon tulee kierroksilla värinää tonne, että mikä johtuu nimenomaan siitä mäntämoottoritekniikasta eikä niinkään tasapainotuksesta. Että, niin se on niinku pakko olla lujaakin. Ja mun tapa kiristää on se, että vuosien mittaan niin se on otettu se tyyli siihen, että tuntumalla se kiristetään niin kauan kuin se tuntuu, että se kiristyy, että eihän sitä mitään järkeä on niskoja nurin siltä vääntää. Että jos mun pitäisi peikata, niin se on jossakin 400 newtonia, 500 newtonia. Kyllä. Mutta joo, siinähän sehän meidän ongelmathan tosiaan lähti sieltä, kun se ensimmäisen kerran kauden ensimmäisessä ajossa, kun se pääsi aukeamaan. Ja sitten kun se kiristettiin sen jälkeen, kun se oli kerran jo päässyt käymään aukinaisena, niin siitähän se tuli se koko ongelma. Ja se on vähän hankala autoon päin kiristääkään, että toki sä voit pitää niinku vauhtipyörältä vastaan, mutta eihän siihen oikein mitään muuta järkevää konstia ole. Ja nyt kun me tehdään se tässä moottoripukissa, niin me lukitaan toi kampi tuolta niin kun heti, kun se menee, toi kammen keula menee ensimmäistä runkopukista läpi ja siinä on ensimmäinen vastalimppu, niin sieltä me se pannaan jumiin ja sitten kiristetään, että se on niin kun, se ei veetä niin kun tavallaan joustoa vasten sitä. Että Niin aivan joo. Sitten siinä ei saa sitä todellista momenttia, ei tiedä, että mikä niin, se on se todellinen. Se saa sitä, niin kun, se on ainoa oikea tapa tehdä se, että joihinkin amppereihin ihan saa semmoista työkalua, että sä voit pitää niin kuin esimerkiksi tästä pulttijousta. Niin joo. Teet levyjä, varreja, pidät vastaan, niin sitähän sä voit kiristää. Kyllä. Et se on se oikeastaan se paras tapa. Mut nyt se on kiristetty. Se on kiristetty ja on kiinni. On kiinni. Nyt meillä on moottori siinä ja todennäköisesti se viedään tuonne crafteriin ja mikä on seuraava, miten tästä nyt sitten niin kuin te paatta sen kasaan ja paikalleen ja teette kaikki valmiiksi ja te tuotta sen sitten, kun te saatte kaikki sen ympärille ympättyä, niin pannaan käyntiin ja säädetään. Säädöt menee totaalisen uusiksi, en mä voi sanoa. Että niin joo, kun se nokka-aste on eri niin, nyt, niin silloin joo, se on. Sytytyssä ennakko on ihan täysin. Niin ja siellä on niin kuin imunokan ajoitushan määrää myös semmoisen asian kuin puristuspaine. Niin. Kaikki aina puhuu puristussuhteesta. Niin. Harva tietää sitä, että vaikka moottorimiehistäkään, että eihän se puristus ala silloin, kun mäntä lähtee alhaalta ylöspäin. Kaikki puhuu puristussuhteesta, mikä lasketaan mäntä alakulokohdasta yläkulokohtaan ja verrataan jäljelle jäävään tilavuuteen, mutta todellisessa tilanteessa imuventtiilihan on auki, kun mäntä lähtee alhaalta ylöspäin. Ja sitten nyt imuventtiili on auki. Ja sitten kun se menee kiinni, niin sitten vasta alkaa puristus ja puhutaan dynaamisesta puristuksesta. Niin imunokan ajoitusta, kun sä muutat, niin sehän menee erissä kohtaa se imuventtiili kiinni, jolloin ennakon kesto muuttuu. Onko se nyt niin, että tähän tulee niinku enemmän puristuksia nyt? Kyllä. Että sitä kautta niinku tehoa lisää. Tai vääntöalue on eri paikassa niin, silloin sitä kautta. Kyllä. Se siirtyy tässä tapauksessa niin alemmassa tehoalueet. Joo. Moni siellä miettii, että vieläkö se pesonen meinaa ajaa sillä RP:llä, niin mikä se Samuli on sitä mieltä, että kyllä se pesonen vaan sillä RP:llä jatkaa. Että en mä siinä näe mitään syytä esimerkiksi, miksi vaihtaa sen J-Z-taan tai johonkin. Siis rehellisesti kyllä mä LS on miettinyt. Siis se mun
tai ajotyyli. Vähän niin kuin Christian ajatuksia on kyllä niin kuin itselläkin on, mutta LS:hän on niin kuin ihan pirun hyvä, jos ei tiedä paremmasta. Mutta kyllä männät pitää olla rivissä, jos kilpaa ajetaan. Että siitä niin kuin lähdetään. Turpo 6. Joo, terveisiä kaikille V-miehille. Mutta nythän tämä olisi niin kuin Niko jo vielä kerennyt hajottaa sitä ollenkaan, että et nythän se olisi hyvä myydä, jos se vaihtaa LS:ään, mutta se on, mutta tämä on kyllä sen verran niin kuin, tämä on vähän arvokas kyllä tämä niin kuin kone itsessään, että Joo, tämä nyt maksoi oikeasti jotain, tämä huoltokin. Se on kumminkin käytännössä tehdään uusi moottori ja pannaan lohkoja ja kampiakseleita ja koneistuksia ja laakereita ja muuta, niin eihän se halpaa ole. Ja sitten itsessänsä nämä kaikki osat, mitä tässä on ja mikä tämä kokonaisuus on, niin on niin, niin arvokas, että Kyllä täällä mä sanoisin, että kaksi LS:ää saisi tämän hinnalla kyllä. Niin, ja sitten pitää olla aika pirun hyviä LS:iä. Niin, siis valmiita. Niin, kuin. Niin. Että, et, mut joo, kyllä mä joku niin kuin Viitalan Mikon LS:ssä, Mikko voi sitten korjata tähän, mutta siis mun käsitys on, että puhutaan valmiina moottorina 12-15 tonnin koneesta. Joo. Kyllä mulla se on Mikon. Joo, siis ajatus on, että tämä varmaan on niin kuin tyyliin, että vähän reilu 30 kone varmaan, niin, niin varmaan on. Johan se kuiva sumppu itsessään jo 15 niin. tonnia kilkki, mutta niin kuin. Niin. Mut kyllä nämä J-Z-atkin, mitkä on niinku tehty samalla lailla kuin tämä, niin ei niitä 20 tee. Plus sumppuvehkeet. Kyllä, kyllä. Että et se on plus 30-40 välillä käytännössä, niin, niinku tommonen, sit, kun se on niinku, että se on vähän, ja sitten tämmöisiä, kun ei ole ihan joka nurkalla ole, niin sitten se miettii, mistä se aihio lähtee, niin eihän se niinku kauheasti maksa se aihio, mutta sitten kun siihen lähtee rakentaa. Erilaisuus on aina kauhean kallista. No, olen huomannut. Mutta onhan se sitten moni tullut varikolla sanoa, että ai, tässä on tämä RP30, että hieno ääni, todella hieno ääni. Mutta onhan se hieno ääni kyllä, että siitä ei pääse mihinkään. Sitten kun se on vetoalueella, niin kyllähän se sitten, niinku, sit kun olisi vielä välitykset kunnossa. Niin joo, ja nyt tulee vielä raakempi ääni. Tuleeko? Tulee. No niin, sitä me Katsotaan, jotain, syönkö mä sanani sitten keväällä. Niin, onko sulla jotain, mitä sä niinku tästä koneesta, jotain, mitä niinku tulisi mieleen mainita? No, ei nyt sinänsä oikeastaan. Sanotaan, että tämähän on RP-versiosta nyt niinku ehkä lähimpänä sitä J-Z:ää ja muiden mittasuhteita. Että mun mielestä ehkä sanotaan, että tämä voisi olla lähimpänä Mersun M104:sta tämä. Niin. Että on se, kun verrataan täällä RP-konetta Mersuun ja J-Z:ään, niin herranen. Tuleeko paha tunne? En mä tiedä, että kukaan huvittaa vaan vähän sen. Mutta no mun mielestä se on niinku kumminkin siis moottori kuin moottori. Ei polkupyörää kannata keksiä uusiksi. Niin. No jos ei tästä moottorista enempää, niin kyllä mä nyt haluan vähän katsoa, että minkälaista, mitä voit tässä näyttää, niin katsotaanko me vähän, että minkälaisia koneita täällä on, että jos saa jotain vilkasta. Joo, tässä on seuraavana pukissa nyt tämmönen, tää on varmaan ollut jossakin kusikippona sen näköinen, tää on niin ruosteinen, mutta tämä on niinku siinä vaiheessa, että meillä on täällä esikasausta, sovitusta, männän mitoitusta menossa. Ja tämä on semmoisella ultramatalalla männällä. Tässä on 22 milliä puristuskorkeus, eli lähinnä jotain moottoripyöräluokkaa. Tämä menee korvien jyrkille. Niillä on ollut semmoinen Altezza nyt, montakohan vuotta se on ollut, 2-litrasella Pimsi-koneella. Ja nyt on vaihdettu pitempi iskunen kampi ja vähän samalla pitempää veiviä ja matalempaa mäntää ja mennään vähän niinku seuraavalle levelille sen moottorin kanssa toivottavasti. Tää on Jyrkin touhu ja tämä, ja siinä on vanhaa lohkoa ja muuta. Eheenä purettiin, ei käytännössä minkäänlaisia käytönjälkiä, tällä on ajettu aika kauan ja paljon. Anteeksi, sen verran pitää keskeyttää. Koneita tuo kasaukseen, niin varmaan sitten
tykkääksä, että niinku purku on sit myös täällä? No kyllä se niinku on helpompi ja osaa paremmin ottaa huomioon asiat silloin, kun purkaa. Mutta jos tullaan joku osakasaa purettuna tai muuta, niin sä et välttämättä ihan tiedä sitä, että mitä on tapahtunut. Ja kun asioita on niin miljoona, vaikka sä menisit minkälaisen checklistin mukaan, niin voi jäädä asioita huomaamatta. Niin on parempi, jos se puretaan täällä. Mutta ja ei, meikäläinenkin postitti sitten, kun mä muistin, laitoin vahingossa väärää laatikkoa, niin postilla tuli sitten viikon päästä perässä näitä, kun ei, en ollut muistanut laittaa kaikkia osia mukaan. Että sitten ei ainakaan ne osat unohdu, jos on kaikki osat tulee joo. Yhdessä osassa. Joo, se sellaista. Se oli tosin semmoinen rintti ja vaparikone. Sitten tässä on 3.8 M5-moottori, missä on kovin vähän enää mitään. Täällä on mittatilausmäntää ja veiviä ja kaikkea. Ja nokka-akselit on kustomia ja isommat venttiilit ja simmittömät kupit ja niin poispäin. Tämä on asiakas tilannut 1000 kilowatin koneena ja semmoinen siitä kyllä tulee. Ei se. Sitten tässä on semmoinen uusi kuski tulossa driftingin pariin, Mikael Karén. Oliko, sanoinkohan mä se oikein? Kyllä, joo. Mikael Karén. Säkylä olisiko? Ei ollut Säkylä. Minkälaisella autolla? E92 Pemaria tekee ja siihen tulee 3 litran M50. Ja siis tämähän tehdään niin, että kun yleensä Pemarimiehet aina kun puhutaan 3 litrasesta, niin se on se M54 pitkä isku kampiakseli. Mutta mä oon tehnyt näitä 3 litrasia niin, että mä käytän 28 kampea ja sit mä paan 86 porauksen tänne. Tää on 84 vakiona, niin mä poraan 2 milliä suuremmaksi tän. Ja mä paan tosi matalan männän ja 140 kiertokangen. Et mä tilaan mittatilaus männän näihin aina ja sit et mä saan sen 140 kangen. Mikä siinä on sitten miten oot päätynyt tähän ratkaisuun? No se kiertokangen kuluma ja rasitukset siihen lohkoon, niin vaikka sylinteriputki ohenee, koska se porataan noin isoksi, niin silti se on ollut kestävä ja se on ollut erittäin soiva kampe tämmöisellä kombinaatiolla. Joo. Sekin on semmoinen, mihin on vuosien myötä Hämäläisen Jussi ja muittenkaan, jonka on niin 20 vuotta sitten Samuli opetellut näitä, niin se on jo silloin katsottu vähän näitä. Joo. Sitten mulla on Kaukoseville moottori täällä. Se avattiin tosin tänään. Ja siitä käykö sitä purkaa sen jo? Joo, me purettiin se heti, kun Ville toi sen. Ja erittäin hyvässä kunnossa on kauttaaltaan. Siitähän Ville kertoo sitten videollansa enemmän. Mutta joo. Mut siis terveisiä Kaukoseen. Niin. Se on menossa kasaan, jos se tulee tiistaina hakeen sen, se tänään, tänään vai eilen tuossa? Eilen. Mä meinasin, että ehdinkö mä Kaukosen kanssa tänne samaan aikaan, joo. Mutta onneksi en ehtinyt, niin päästiin nyt kuvaamaan tuplajaksoa täältä. Joo. Se on onks Ville. Toi Villen kansi? Joo, se on Villen kansi ja sillä on takana männät ja veivit. Ja, se on vähän tiiviste. Onks toi valskanut toi pakosarjan tiiviste? Pakosarjan tiiviste näköjään vähän, mutta siis ei näistä uskosta näin ollut ajettu aika kauan. Että vähän pinnotusta. Diamondin mennä. Niin, ZRP Wave. Se oli ihan eheä, että oliko jossakin yhdessä kupissa näkee, että joku moska mennyt jostakin välistä, mutta siis ei edes kynteen tunnu. Että joo. Erittäin siistissä kunnossa. Siellä on mun omaa parran kantta. Siinä on seuraavaa jitsetaan. Siis näitä jitsetoja tulee mulla nyt vielä 5 myyntiä. Sulla oli niitä aika paljon tossa pukissa, onko ne kaikki mennyt jo vai? Joo, mä tykkään ostella näitä. Aha, okei. Okay. Kyllä mä välillä myyntiin. Onko ne mennyt ne mitä tätä? Joo, meni? Kyllä. Se on sit liikkunut. Se meni, muuten viimeisin meni semmoselle SM-sarjan kuskille, joka on LS:llä, että terveisiä. Eihän. Joo. Niin. Turpa 6. Niin. Sitten täällä on näitä. Ja dynohuoneen ovea ei viiti edes avata, se on tällä hetkellä varastuna moottoreita täynnä. Niin. Että sit tässä on kaksi itsetaa yksi kappale ja sitten P58 ensimmäinen, en ole tehnyt niitä hirveästi, niin siinä on nyt ensimmäinen P58. Siis tää Pemarin uudemman, joo, 440 ja Suprassa. Tuossa oli uudemmassa Suprassa. Ja asiakkaalla oli vaatimaton 1000 hepan tavoite, että semmoiseksi sitä ruvetaan tekemään nyt. Tulee siviiliauto. No niin. Ei siinä tosin. Lisää on tavaraa
tuolla kammion puolella. Tässä on se, mihin tulee se 1000 kilowatin moottori, niin. Tämä on tosi katuauto, mikä me on aloitettu ehjästä autosta ja se oli peltihylsynä ja tehtiin kaikki ruoste ja peltihommat siihen ja tehtiin kevyt tuommoinen turvakehikko, että koska se tulee vakiosisusta kumminkin ja kaikki vakio-ominaisuudet ja niin. Kojalavat ja mittarit. Ja kyllä. Tehdään niin kuin keväällä pitäisi olla valmis alkukesästä. Kyllä, no toi on sitten ihan jo vähän laajempi projekti se. Että no joo, niitä tehdään välillä näitä aina tässä, kun ei ole kiireitä. Niin. Ai niin, ja hei Dennis, mä jätin sulle, mä en tiedä milloin mä julkaisin tämän videon, toivottavasti ASAP varmaan no 3 viikon sisään ainakin, mutta jos mä saisin aikaisemmin tämän julkaistua, niin tuolla on sun laturi, niin tukko hakemaan. Kiitoksia lainasta. Powerparkissa me lainattiin sitä. Se oli vähän särki, mutta mä en tiedä korjasko se akseli sen, että siellä oli joku diodi oli paskana. Joo, niistä se tyyppi vika se diodisilta. Joo, mutta ei kai siinä onko sulla jotain vielä tähän meidän jaksoon lisättävää? No ei nyt oikeastaan. Toivotaan myötätuulta ja onnistumisia Nikolle. Joo. Ja. Kiitoksia tästä ja saatiin toi 2 kuukautta nopeammalla aikataululla, mitä mä ajattelin, että mä tuun keväällä hakea sen, niin Samuli soitti jo seuraavalla viikolla, että voitko tulla hakea tämän pois täältä, että tää on tiellä. Joo, se ei oikein onnistu. Sen verran paljon menee asioita tässä läpi niin kuin koko ajan, että mä en niin kuin mielellään rupea säilöön täällä, että se, kun kone tulee, niin tehdään pois se pihalle. Yes. Se on niin kuin, vaan pakko näin. Hei, kiitoksia ja seuraavaan jaksoon. Kyllä. Näihin on hyvä lopettaa. Kiitos. Moro.